Minä se tiskaan astioita ja luutalla lakasen lattioita. Eikä ne sinun vaan vapaalle ole päästänyt. Ei niin, dementia, se ei ole leikin asia. Ei taida Ulla muistaa, että ollaan naapureita ja naapurit on ystävällisiä toisille. Naapureita? Vankilas ne on kuule sinun naapuris. Mistä tulikin muuten mieleen, että sano pojalle terveisiä, jos näet sitä.